Myrikettu. Ihmettelyä. Osa 1. Tähden selästä Myri näki mitä ihmeellisimmän näköisiä paikkoja, mutta mihinkään niistä se ei halunnut jäädä tutustumaan. Jokin paikka näytti aivan liian kylmältä ja jokin taasen aivan liian myrskyiseltä. Sitten sen silmiin osui mielenkiintoisen näköinen planeetta, jossa oli sinisen, vihreän, keltaisen, harmahkon ja valkoisen eri sävyjä. Sitä planeettaa Myri halusi mennä tutkimaan ja hyppäsi tähdenselästä pois. Myri osui keskelle jotain värikästä länttiä. Myri ihmetteli ja nuuhki noita omituisen värisiä pieniä asioita ympärillään. Olivatko ne kasveja vai jotain ihmeellisiä eläimiä? Ainakin ne muistuttivat Marsissa olevia kukkia, mutta jotenkin niiden värit, muodot ja tuoksut poikkesivat niin paljon Marsin tutuista kasveista. Marsissa kukat hohkasivat polttavaa punaa ja niiden tuoksu oli kitkerän kuiva. Nämä toisaalta tuoksuivat jotenkin makealta, raikkaalta ja kosteilta, eivätkä niiden varret ja lehdet näyttäneet käppyräisiltä ja karkeilta. Olivatkohan ne kenties syötäviä vai olisiko niissä myrkkyä? Myri aprikoi hetken ja päätti varovasti nuolaista yhtä. Ei se oikein maistunut miltään. Pitäisiköhän sitä ihan kunnolla haukkaista? Mitä ihmettä sinä oikein touhuat? Kuului ääni jostain läheltä. Myri säpsähti hämmästyksestä. Puhuiko tämä? Anteeksi, Myri sanoi pahoittelevaan sävyyn. En vain tiennyt, mikä kumma sinä oikein olet. En olisi tehnyt sinulle mitään pahaa, jos olisin tiennyt, että olet elävä. Mitä sinä oikein horiset? Kysyi uusi ääni taas. Oletko se sinä värikäs asia tässä minun kuononi edessä, jolla näyttäisi olevan sinisen suipokot terälehdet, vai jokin muu, joka täällä puhuu? Myri kysyi entistäkin hämmästyneempänä. Kyllä, taidan olla jokin muu. Se, mitä äsken haistelit ja nuolaisit, ei osaa puhua, vaikka elävä kukka se siitä huolimatta on. Aha! Tämän uteliaisuuteni kohteen nimi oli kuin olikin kukka, aivan kuten Marsissa. Myri mietti hetken hiljaa itsekseen, ennen kuin vastasi oudolle äänelle. Sinä, joka täällä puhuu, niin onko sinun nimesi sitten Muu? Ei, nimeni ei ole Muu. Nimeni on Miko. Miko Toukka. Olen täällä oikean tassusi vieressä olevalla voikukan lehdellä. Kiitos kun kuuntelit. Tämä oli Myrikettu, kirjoittaja Seepiakettu, lukija Laura Tohila. Voit tukea kirjoituksiani Buy Me a Coffeen kautta.